Sitten se eti iso ja lihava pupu. Se otetaan nyt pataa sitten. Missä se pupu on? No niin, nyt taitaa olla taas peli kovenee. Mä sanoisin, että tossa on helvetin hyvä paikka tuolla. Ajo lähti. Se on ajun tuntumassa, kohta varmaan pamahtaa. Vetää varmaan linkille asti nyt tota vauhtia. Nyt äkkiä menon jälkeen päälle passiin. Se ei vastaa. Tietenkin siellä ajun tuntumus. Mitä tapahtuu? Siinähän kävi niin kuin sanottiin, että se jänis tulee samoja jälkiä takaisin, mutta me ei oltu riittävän ripeitä. Pitänyt katsoa sumeilematta mennä tuonne sumolijalle. Mäkin sorruin tuonne suonta reunaan kuulla persnaakkeli kuulla. Joo. Pitänyt olla vaan tuossa tiellä ja sitten... Mähän oli, mutta jänis meni eri kohdasta. Niin, mutta sitten kun oli mennyt tonne, niin olisi pitänyt rynnätä tuonne. Mähän ryntäsin siinä, mutta jänis meni eri kohdasta kuin joo, missä oli. Joo. Mutkan takaa. Mutta mun suunnitelma oli, että tuolta mennään tuosta tieltä, kun lähtee linja tuonne, että sinne linjaa pitkin vanhalle puhtaalle jäljelle, että siihen mä... Se oli hemmetin hyvä suunnitelma, mutta se tuli sieltä linkiltä niin hemmetin kovalla vauhdilla. Mä en kerinyt kuin 100 metriä. Ei monta minuuttia kestä. Ei kannata enää jatkaa. Kyllähän korvapuusti maistuu hyvälle täällä maassa. Joo, onko toi viimeinen minuutti? On. No Jehu on tuolla... Joo, se on tuolla noin. Se on tullut tähän, missä on se korkea heinikko siinä pellolla, niin sen reuna. Joo. Miehen korkunen heinikko. Mut hyvin päästely kyllä. Aivan fantastinen. Mut kyllä me tapattiin siinä nyt sitten näin taktiikan kanssa. Mun mielestä mä en tapannut, että mähän olin tossa tiellä. Pitäisköhän rinkelisoida? Se on peltojen tällä puolella nyt. Joo. Ja sinä tähän, niin voi olla, että minä ammun muuten autoa. Kyllä nyt pitäisi saada jänis näkyviin. Joku lauta, toinen ajo meneillään tälle päivälle. Kaatuko?
Oikein hyvä juttu. Hyvä, Jehu, hyvä. On hyvä, Jehun puppu, niin. Hyvä. On puppu, Jehu. Hyvin tehty. Siinä oli kaksi tuota vierekkäistä. 100 metriä tuota minusta tänne päin, niin oli toiset jäljet. Mä olin toista. Hyvä, Jehu, hyvä. Sinun jänissä. Hyvä, niin. Joo. On se hyvä. On se hyvä. Älä enempää syö jalkoja. Ne menee kato tuota. Niin. On niin isoja, niin sitten meinaa reppua saas selästä pois. Karhu täällä, niinkö? Niin. Mistä niin päättelet? No katohan nyt sitä monia merkkejä. Ja tuota, silloin pari viikkoa sitten mä tästelin tuolla peräaukon takana. Joo. Sitten ajo meni lähellä keskustaa. Mä seurasin ajua. Kävelin aukon ja synkämme tämän mettälinjaa alaspäin purovarteen päin. Kato, nyt on revitty tuota semmonen lahopuu aivan levälleen siihen sammalikkoon pitkältä matkalta. No sitten tuota, siinä ajattelin, että tää on varmaan karhun tekosia, mutta hylkäsin ajatuksen siihen. Rupesin eväitä syömään ja sitten seuraavalla reissulla niin tuota, ajo oli helvetin tiukassa sillä. Sinä päivänä ja sitten me mentiin tuonne kanjonia kohti ja tuntui, että ei millään lähde mikään liikkeelle ja sitten rupesin sieniä keräämään. No sitten ajo lähti ja se pyöri siinä. Sitten tuli tielle. No, tiellä selvitteli muutama 100 metriä ja sitten tuli takaisin jo tielle istumaan. Tiepuolta. Ottamaan noutajaa. Olisiko karhun tavannut? Parin ajattelin, mä menin sitten Jehua hakemaan. Ja sitten vähän matkaa kävelin takaisinpäin Jehun kanssa. Huomasin, että joku laita karhun paskat tielle. Ja höyryävät vielä. Polkuita täynnä. No tuo viittaa, mitä kerroit. Niin että revitty pökkelöpuu maahan kokonaan hajalle. Ja sitten kaikki puolukat on syöty ja sitten karhunpaskat löytyy tieltä, missä on puolukoita ja Jehu lopettaa ajo sitten tuonne noin. Juuri niille seutuville, missä nämä karhun jätökset ja tekoset. Niin. Onpa jännä juttu. Se taku varmasti on. Ei ole epäilyksen häivää. Nyt me nähdään nämä jälkiä ja sitten voidaan nähdä kulmattua. Katsotaan nyt. Nehän alkaa pesäpaikkoja ehtimään. Niin. Ja tankkaavat nyt talveen varten. Kyllä. Onko me lähdetty alivarustautuneena tänne? No en mä nyt tiedä. Jos me ollaan vaan sokerista. Nyt on johon pakkasta 4 astetta siihen malliin. Juosta jolkuttaa. Tämähän vähän lämmittää. Eikö lämmitäkin? Onko sekin? On sekin. Oletko lihonnut? No,
Että oli helpottu. Kato päivälle ketujalat sen. Kuuleeko Jussi, kuuntelen? Nyt tehdään Jehusta kettukoira. Täällä on tuoreet ketujalat ja Jehu lähti niitä nyt sitten painelemaan eteenpäin. Ootko kämpillä? No joo, oon vielä tässä ja justiin lähdössä. Mikäs siellä on tilanne? Ota sieltä tuolta laavun päädystä ulkopuolella. On minun kuulosuojaimet, niin otan ne mukaan, ne unohtuisin. Selvä pyy. Mä lähden tulemaan pikkuhiljaa sinne. On muuten hienon pakkasaamu. Tai sanotaan pikkupakkana ja tämmönen aivan tyynikeli. No jehveri, eikö meinaa jänis löytyy? Missä se pupu nyt sitten oli? Mennäänpä tonne ylämaastoon, niin kyllä sieltä sitten varmaan paremmin ehkä saadaan tuolta just sinne. No niin, nyt taitaa olla taas. Siinä on sorkkaeläin mennyt ojaa yli. Jehu on kyllä jäniksen perässä, aika sorkan perässä. Kohta lähtee soitto soimaan. Nyt lähti. Jänis meni äsken ja nyt tulee Jehu. Ilmavainu laaja. Kaatuko? Kaatu. No joo, no nyt. Tämäpä mukavaa. Meni tästä minun passipaikan ohi kyllä se jänis, mutta kun olin kerinyt vähän siirtyä, niin en nähnyt. Hyvä, Jehu, hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Loitko kuivia puita? Ja tutun miehen mättään, niin voidaan tähän tulla. Näitkö jäniksen? No en katso, kaksi kertaa olisi pitänyt nähdä silleen jo pitemmän aikaa. Niin. Mutta varmaan elektroniikkaa näppäilin siinä niin paljon, että... Joo. Ei. Joo. Ja sitten pari kertaa vaihoin passia niin, että ei olisi pitänyt vaihtaa. Oho. Saadaan näillä joku 4000 asteen kuumuus tuohon alkuun. Kato. Jehu on varmaan tuolla ratsupolun takana. Haukku. Haukku.
Joo. Tiukassa oli jäniksen lähtö kyllä tänään, mutta ehkä sen tunnin ajo saatiin aikaa. Joo. Saadaan jänis nuotiolle vielä parhaassa tapauksessa. Kyllä teki tiukkaa tammikuussa ja helmikuussa jäniksen saanti. Muistatko? Muista, eihän me oikein saatukaan. Sä sait sen yhden, minkä ammuit sinne, mikä meni sinne pusikkoon tai katajaan. No joo, no se en. Oliko se nyt viimeinen? Ei se välttämättä ollut viimeinen. Se oli viime syystalvi, mutta joulun jälkeen niin ei ole ammuttu jänistä. Kovasti yritettiin. Niin. Oli kyllä hemmetin paljon lunta. Oli. 80 senttiä. Joo, sitä oli kyllä. Aina. Nyt tää on silloin, että lähdetään Jehun kaveriksi tuolta. Joo. Näitkö jänis oli tulossa tähän näin? Tossa oli parinkymmenen metrin päässä. Mut sehän kato, tulee tielle uudemman kerran. Niin. Tää mennä tonne noin, nyt tonne main alkaa. Kauas tuonne naapurin puolelle nyt. Tulepa Jeho tänne asti. Hyvä Jeho, hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Peppermäntti, oli hyvä juttu tämä ajohomma nyt. Kyllä oli hyvä. Tulehan tänne. Tulee. Lähdetään tänne päin kulkemaan. Tulee.